Tervehdysarvon pelikansa se on Merkur. Linjalla tarvitsee tulla jouluposti pariin. tai siis perjantai posti, mutta saattaa olla jouluposti edition, koska, koska tota näin, niin, ää, on tullut paketti ja rapisutetaan oikein siinä, siinä tota näin, niin. mikin ääressä. Ei valtis BP enemmänkin joulutervehdyssä sanoa, mutta tota noin, kyllä mä oskon, tää varmasti toimii, toimii ihan näin. Mutta on tuo pois, niin ei nähdä, nähdä, mistä, on, mistä on tullut, ellei se olisi näkynyt sitten jo väliä. väliä, hirveästi. Mutta tota, noin, niin, niin kuitenkin, kuitenkin, avataan, avataan se tähän myös. Mutta ennen kuin lähdetään tämän kimppuun, niin meillä on tullut digitaaliset käydään siikamassa digitaaliset ja tullaan sitten tuota pikaa takaisin tänne. Ja tervetuloa tänne digitaalisten kimppuun. Meillä on seitsemän lahjaa tullut. Tullut tänne tekemään siikaamassa, mitä sieltä kaikkea on tullut. Ja, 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 ja. Ensimmäisenä meillä on, se vähän näkyy tuolla tuo toinen, tuollainen iso, mutta ensimmäisenä meillä on Beep. Sankari. Ensimmäistä kertaa sinulle peli lähetän, ei mikään paras peli, ei ole weekly salessa, ostin 24 senttiä. Toivottavasti pidät, enjoy. Äh... Nope Finman, nope Finman. Kyllä joo, siis joo, ensimmäinen ilmeisesti, en ainakaan muistaisi, muistaisi nimerkki. Beep, yhtään kyllä tiedä. Kaksiulotteinen sivu... Tai suuntainen tasohyppelypeli, joka sisältää fysiikkapohjaisia pelattavuutta. Okei. hauska näköinen tämä on ainakin pikkukuva tässä. Ja kuten monesti sanon, pikkukuvat on se, se mikä tekee mulle Steam-pelistä pelin. <laughs> se, se millä niitä myydään mulle. Mutta tota, nope, nope Finmanille, ei Infmanille, Finmanille. Iso kiitos, syöks tää lahja, otetaan tuosta nimet ylös sitten vielä ja lisäällään sitten kokoelmaan tuossa myöhemmin. Ja seuraavalla on sellainen kohtalaisen, kohtalaisen iso julkaisu. Mä en tiedä, kun te kuulut tästä. Fallout 4. Who, Who never changes. Se oli erittäin huono. Ron Perlman. Oliko se sen nimen? Imitaatio. En tiedä. Hei Merkkari, tässä pientä jolla ja sulle. Toivottavasti tykkäät. Hashtag olispa housut. Have fun. Skyforger. Pukki tuo housut. Se olisi tosi kiva kyllä. Niin kuin. Fallout 4. Mä en tiedä, oikeastaan tarviiko silleen, niin kuin sanoa tästä silleen, niin kuin mitään. Kaikki, kaikki varmasti tietää, tietää Falloutin. Ää, ykköstä kakkosta mä oon jonkin verran pelannut, ykköstä enempi, kolmonen läpi, nyyvekasi mä oon jonkin verran pelannut. Tykkään todella paljon sarjasta. Ja nelonen on ollut kyllä ostolistalla ostolistalla, ja tota, noin. tarkoituksena on ollut se, että se mahdollisesti niin Pleikka tulisi hankittu ihan vaan sen takia, että mä vähän epäilen tuolla mun tietokoneen tehopuolta, että miten se jaksaa, mutta sitten taas mä oon vähän kuullut sellaista kommenttia, että mikäli, Skyrin tota niin Skyrim pyörii, niin pitäisi Fallout neljäkin pyöriä. Mutta me nähdään, me nähdään, mitä menee. Skyforcerille erittäin suuret kiitokset. Hyväksytään lahja lisätään kokoelmaa ja nimi, nimi, napataan ylös siitä, niin menee sitten kiitokset oikeaan osoitteeseen. Fallout 4, herra löytyy Joneskin lähettämänä Eaten Alive. Ja tota noin, niin Joneckian tunnetaan hyvistä lahjoituksista, kuten Stellar 2D. Kaikki, jotka on katsonut joulukalenteria, niin tietää, että et, tota laatu on kyseessä aina. Mörkkäri. Tää on varmaan jotain gotimatskua taas. Olet yhden velkaa. God jonetski. it. Joneski. Ethan Alive is a point-and-click adventure horror game. With the puzzle and mystery game play elements. Se on niin laitettu kaikki. Kaikki jutut siihen niin samaan settiin. Zombit mainittu. Mä tykkään. Ei siinä mitään. Hyväksytään lahja? Nimi ylös. Jatketaan eteenpäin. Kiitoksia. Seuraavalta löytyy, löytyy tota noin niin, lisää Jonetskin goty-ehdokkaita. toinenkin peli vielä joulupukin konttiin. Sinun vuorosi. Jonetski. At well labors of Hercules. Mä, mä, en, mä en tiedä yhtään silleen niin kuin, Uh, accompany Hercules to quest to rescue his wife. Siinä on niin kuin kaikki, kaikki tota noin, niin, jutut, jutut mitä, mitä peliin tarvitaan. Sympaattisen näköinen, jos tää on Herkules, niin se on ihan sellainen symppis, näköinen. Katsotaan, jos, jos ehkä ruletti kerkeistä tämänkin pyöräyttää sitten. Who knows? Mutta kiitoksia Jonetskille. Hyväks tämä lahja. Ja tota noin, niin seuraavalta löytyy sitten äh, aika mielenkiintoinen, mielenkiintoinen ilmestys. Teddy Floppy Ear, Mountain Adventure. Ja siis tämähän on Nalle Luppakorva. Ei, ku, ei kukaan muu. Tässä eeppinen peli mielenkiintoisella tarinalla ja mahtavalla pelattavuudella. Kaboom! Nalle Luppakorva. Mä en tiedä, mä oikeesti haluun pelata tätä kyllä niinku. Mä en tiedä niinku minkä takia, mutta... mutta, mutta että, joo, ei siinä mitään. Raavelle iso kiitos. Ja, silleen niinku pelottavat, mä innostun alle luppakorvasta enemmän, mitä Fallout 4. Mutta niinku, mut huh huh. Mä en edes tiedä, että luppakorvasta on pelejä. Mä en edes tiedä, että se on niinku joku ilmiö jossain. En mä tiedä, sitä, mutta niinku, että joku muukin tietää sen. Mutta, mutta joo. Raave iso kiitos. oikeastaan lahja. Ja tota noin, niin... <laughs> mitä nyt? Oi voi. Shower with your Dad Simulator 2015. Do you still shower with your Dad? Joo. Hyvä Merkur. Tässä on mahdollinen Game of the Year, ken tietää. Hashtag, potentiaalinen Game on. Sir Julian, iso kiitos. Tää on kyllä sellainen peli, minkä mä jollain tavalla haluan kyllä kokea. Koska tota, nainen, niitä tiettyjä genrejä. On olemassa, mitä jokainen ehkä niinku joskus ajattelee, mutta sitten se ajatus loppuu vaan siihen, että tietää, että niistä ei ole peliä, joten, joten fokera Ja täytyy sanoa, että niinku suihkusimulaattori isän kanssa on kyllä yksi sellainen, että niinku, kyllä se jokaisella on jossain vaiheessa käynyt mielessä, että hei, olisiko tällaista peliä. Mutta sitten se on niinku dropattu saman tien, että ei, ei ei tällaista ole, koska tämä on vaan niin kuin, on, tämä on todella, todella pelottava ajatus. Kiitoksia lahjoituksesta ja tutana, niin samalla myös sitten kaverilistalle päästään, kun lisätään kokoelmaan. mutta tutana, niin vielä löytyy, meillä on Turpo Pugge. Siellä niin kuin, listan viimeisenä, mutta ei missään nimessä vähäisimpänä. Halusin antaa jotain pölyyntymään Steam-kirjastoosi. PS Teemu on aika outo, eikö kookki. Kyllä mä oon alusta asti vähän sitä mieltä, että, että tutana, niin Teemu on pikkasen, pikkasen outo. Kans. Et, joo. En mä tiedä. Mut, mut tykkään kuitenkin. Asiallinen tyyppi. Kuka? <laughs> niin. Mutta Turpopak. Mä en tiedä, mulla tulee jotenkin se PewDiePie-koira mieleen, mutta ei se, ei se varmasti ole se. Ja sit se Legend of Profist oli vähän saman näköinen, niin mä ajattelin, että se voisi olla ehkä niin jotain siihen viittausta, mutta en mä nyt usko, että se varmastikaan ole, ole se. Mutta se on näköinen supersankari-koira. Eli tällainen mops. Ei se mopsi en, en, en. Joku, joku pieni rytty. Ryttynaama. Sö, söpö koira. Ei mitään haju kyllä tästäkään tästäkään, mutta tota, innolla odotamme, että mikäli rulletti toista jossain vaiheessa pääsis sitten tätäkin testailemaan. Deadly Kittenille isot kiitokset. Ja tuota noin, niin lisätään se myös sitten kokoelmaan. Tässä oli meidän digitaalinen anti. Täytyy sanoa, että siellä oli kaiken näköistä. Kaiken näköistä niin harvoin, harvoin, menee niin kuin näin hiljaiseksi <laughs> lahjoituksista. Ihan sellaisia niin kuin, mielenkiintoisia settejä, sitten sellainen niin kuin, todella iso blockbuster, ja sitten niinku suihkusimulaattori isän kanssa ja, ja, Nalle luppakorvaa ja turpapukia ja sen sellaista. Et niinku, ihan, ihan kiva, kiva kokonaisuus. Se on hyvä story tästä saa niinku aikaiseksi. Yes, mutta takaisin sinne sohvan puolelle. Lämmin kiitos teille kaikille. Jei, täällä ollaan jälleen huikee huikee setti. Siellä on mielenkiintoista, mielenkiintoista, pelattavaa suihkusimulaattori sen sellaista. Mutta joo, lähdetään tuttuun tyyliin, että ihan traditiot unohdu. Niin itse asiassa kissa on siellä. Tässä, kissa. Hei, nyt te tuotte sydistä. No niin, sano kameralle hei. No niin, nyt sit, oh shit, siinä on kahviakin. Kahvi on myös ihan hyvä, joten tota niin, kahvi siinä ja ja, ja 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 kissa on siinä. Hei, kissa. Siinä, siinä on paketti, noin. Pienet analysoinnit niin tuttuun tyyliin. Siinä lukee, että OPS ei sisällä hämähäkkei voi sisältää ison mustan peniksen, joka pikkasen sille ehkä jännittää. Mutta lähdetään tsiigaamaan, mitä on, mitä, on täällä tota, tullu, niin tullut. Ja tosiaan lähettäjän tiedänkin, joka itse vilahtikin siinä, totuusti ei näkynyt, näkynyt hirveän, mutta, mutta avataan tämä. Avataan ja, ja katsotaan, mitä siellä ihmeellistä on. Come on. Pikkasen on ikävä niitä yhden käden aikoja. Voisi melkein niin kuin traditionaalisesti avata yhdellä kädellä. Siinä on, siin on, siin on lappunen, ja, tuota, lappunen ensiksi, ensiksi käyttöön ja, ja tuota, niin... siinä on, siin on kirje. Hei Merkuri, oikein hyvää joulua. Siitä onkin hetki, kun olen sinulle viimeksi mitään postiin välityksellä laittanut, joten oli jo aikakin. Ää, mutta mitä kaikki tämä säälingerjääminen liittyy sinuun? Se liittyy sinuun niin, että sinun videosi ovat yksi niistä asioista, mitkä saavat minut jaksamaan. Vaikka oletkin viimeisen vuoden pitänyt puolittaista lomaa, mikä on siis täysin fine, eläinmero väärin. YouTubesta on taas erittäin hieno nähdä, että olet saanut oman elämäsi solmut avattu ja löy löytänyt aikaa myös meille, faneillesi. Sana fani on ehkä vähän liikaa. Joten suuri kiitos, että jaksat tehdä mahtavia videoita naurattavan pienellä palkalla meidän kaikkien katsottaviksi, koska joillekin nämä videot merkkaavat enemmän kuin ymmärrätkään. Ja sitten vähän positiivisempaan aiheeseen, niin ei tarvitse koko aikaa itkeä. Toi tällä hetkellä meneenäällä oleva joulukalenteri on erittäin hyvä idea, vaikkakin, vaikkakaan ei mikään originaali. Hei! Se, se, on, se on itse keksimäni. Ei, ei, ei ole fanhaus sitä koskaan aikaisemmin <coughs> mitään vastaavaa. Ja hieno nähdä sinun pelaavan erilaisia pelejä ja sellaisia, mitä ei sinun näkisi koskaan pelaavan. Vaikkakin hiukan tuntuu kidutukselta, kun esimerkiksi pelasit Dungeon Defenser, äh Defenderia, mikä on on meikän all-time favorite Left 4 jälkeen. Yksi parhaimmista koppeleista, mitä on koskaan tehty, vaikka onkin Tower Defense. Kande pistää joskus Koostiksen kanssa tulille. Vaatii vähän tutkiskelua ja opiskelua aluksi. Oikein hyvää joulua ja mahtavaa uutta vuotta sinulle, Emiliolle, saakka satsuttaa. Kas noin. Ää, ja kaikille rakkaimmillesi. Terveisin Marko V. PS aikoinaan, kun asuin porukoilla, niin äitini tunnisti äänesi oli Harmissaan, kun muutin pois, kun ei enää kuullut <kuhu> kuulu ääntäsi. Sinä kuuluit meidän perheeseen. Okei, ei ollut siellä. PSS, nyt ne modeoikeudet takaisin Make293 Nikille perkele. Olen ollut kiltti tänä vuonna. Ei vaan ole järjin usein päässyt striimeihin, kun ovat olleet typeriin aikoihin. Siis ehdottomasti, tota noin, niin, uh, joo pitkä, pitkäaikainen seuraaja ja tosiaan on kirjeitä ja postia tullut aikaisemminkin. Muun muassa se legendaarinen joulupaketti, missä oli se 53 hämähäkkiä plus koostikselle sitten hieman matoja. Ja tota, iso kiitos. Iso kiitos tosiaan kauniista sanoista ja se on aina, aina vähän ikävä kuulla, että menee, Menee pikkasen heikommin, mutta näitä hetkiä elämässä valitettavasti tulee vastaan. Ja, ja se, ne on ne hetket, mikä todella määrittelee sen, keitä me olemme ja miten me pääsemme niistä yli. Ja kun me pääsemme niistä yli, me ollaan vahvempia. Ku, kuultu klisee, mutta se pitää paikkansa. I've been there. Mutta tota noin, niin iso kiitos. Modeoikeudet ehdottomasti mä käyn heti laittamassa tämän, tämän tota noin, jälkeen, koska Hattuvaaran kanssa puhutaan niin kuin internetin nopeimmista bännisormista. Make ja Hattuvaara. Se teidän dueli on vielä jossain vaiheessa tulossa. kurkataan sitten, mitä sieltä löytyy. Sieltä löytyy... Sieltä löytyy joulukortti, missä on kissa. Kato kissa, se on kissa. Kissa on kiinnostunut paketista. Kato kissa. Titta, en kattena. Sankarille ilman kypärää. Pelataan niitä pelejä. <coughs> Booyah. Näin se menee, näin se menee. Joulukortti sekä tuota, noin niin sitten, sitten sitä kauan hypätettyä, lahjoitettua suklaata. Violetti on kyllä parempaa. Kauppias ei myynyt sitä perkele. Se on tästä niin kuin, terveiset siihen God kauppias, mikäli siigaat tätä. Mutta siis mä pähkinä -suklaa. Se, se, toimii, se toimii erittäin, erittäin, erittäin hyvin. On kyllä oikein maukasta. Ja tota, noin, niin, iso kiitos, iso kiitos kauniista sanoista ja, ja suklaasta ja kortista ja tota, noin, niin, todellakin kaikkia hyvää, kaikkia hyvää sinne päin. Taistellen eteenpäin, sitä tää välillä vähän tuntuu olevan, mutta kyllä ne auringon säteet sieltä sitten vielä jossain vaiheessa kohtaa. Trust me, niin se vaan tykkää mennä. Mutta tota noin, niin tällainen perjantai-posti tällä kertaa. Erittäin lämpimät kiitokset digitaalisista sekä, sekä myös sitten fyysisestä paketista ja kaunista sanoista. Ja tota noin, niin ei muuta kuin mikäli ei ai, myöhemmin enää, enää, sitten nähdä, niin oikein loistavaa joulua teille kaikille. Mä oon kyllä uskon, että me tullaan vielä näkemään, näkemään ennen aattoa, mutta tota noin, niin joka tapauksessa oikein loistavaa joulua teille kaikille ja, ja yhtä lailla kaikille tsemppiä, ketkä siellä vastatuuleen taistelee. Kyllä se myötätuuli sieltä tulee kans. Mutta tota noin, tällainen periaate tällä kertaa, kissa nyt lähti, ai mun polvista kiinni. Miksi sä nuolet mun housuja? Mitä sä teet? Damn, stupid. Tämä tää, tää kissa on osittain hieman rikki. On se, saa, se on siinä. Mitäs kissa sanoo, että maanjäristys? Ei se sano mitään. Jes, mutta tämä on tässä tällä kertaa. Kiitoksia paljon, oikein loistava, loistavat, loistavat loistavat joulun odotukset. Jäkä joulut sinne kaikille. Se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Moi!